Tommi Vesala, nyt jos puhutaan alkukaudesta, miten se on sun osalta henkilökohtaisesti sujunut? Aika paljon loukkaantumisia vissiin ollut tässä myöskin, mutta että ihan hyvin pelit mennyt silloin, kun olet pelannut. Joo, siis ollut tavallaan positiivinen. Ollut, aina kun on niin kuin ollut kunnossa, on ollut hyvä fiilis pelata ja semmoinen itseluottamus kohillaan. Totta kai se toi kaksi kuukautta sivussa sitten tuon lihasvamman takia, niin söi aika paljon miestä, kun se lähti hyvin, sen kauden ihan alku lähti hyvin liikkeelle ja sai hyvän startin siihen, niin olisi aika rankka olla sitten niinkin pitkään pois, kun aluksi luultiin, että se olisi niin kuin nopeampi paluu, mutta sitten se ikävä kyllä venyi. Mut kiva olla taas pelikunnossa takaisin ja pelit maistuu jälkeen. No tälle kaudelle valmentaja vaihtui ja legendaarinen Antti Muurinen tuli tänne Myllykoskelle, niin mikä on muuttunut, kun Antti on tullut tänne? No, me ollaan treenattu enemmän. Et se on niin kuin ollut yksi sellainen selkeä muutos, että treenimäärät on kasvanut jonkin verran. Ja totta kai Antti tuo mukanaan sitä omaa valtavaa kokemuspohjaa ja sitä positiivista auraa, mikä kaikki huomaa, kun Antti näkee, että se huokuu se sellainen positiivisuus. Se on Antti mukana tullut tännekin. Minkälainen Antti on sun mielestä valmentajana? Minkälainen hänen tyyli on? Antin tyyli on siis, Antti ei ole räyhäjä niin sanotusti, että se on tykkää niin puhua mieluummin ja ottaa niin esimmin ja ei silleen lähde, ei välttämättä tule niitä semmoisia räjähdyksiä tavallaan sitä kautta psyykkää, vaan enemmän niin se positiivisen kautta lähestyy asioita ja yrittää niin luoda sitä niin hyvää positiivista auraa sit niin ihan ottelupalavereiden ja palautteen kanssa myös. Mutta ei ilmeisesti tokekaan mikään kauhean negatiivinen. Ei missään nimessä, että ei todellakaan. Toki on niin ehkä enemmän semmoinen tunteilla ja ollut, niin kuin, mutta siis jo ei missään nimessä, että ihan hyvät fiilikset Tokesta ehdottomasti jäi sillä. Niin kuitenkin 6 vuotta Toke-alaisuudessa tuli pelattua ja siihen on syynsäkin kanssa. Niin, nyt teillä on ton Brassi-yhteistyön myötä, teillä on monta brasilialaista tuolla kopissa. Minkälaiset samba-karnevaalit siellä on käynnissä aina? No joka päivä. Äsken muun muassa tuo suikussa oli karnevaalit pystyssä. Että kyllä siellä kynnetty oman värinsä ehdottomasti mukaan tähän palettiin ja sitä kansainvälistä fiilistä. Miten kaverit on sun mielestä sopeutunut? On sopeutunut mun mielestä tosi hyvin. Että se on ollut ehkä yllätyskin, kuinka hyvin ne on viihtynyt täällä. Kuitenkin aika iso muutos tulla sieltä Brasiliasta ja Myllykoskelle suhteellisen pieneen kuitenkin kaupunkiin ja paikkaan Suomessa. Niin yllättävän hyvin kaverit tuntuu viihtyvää ja se on ollut kyllä niin kiva katsoa. No, miten itse olet viihtynyt täällä? 2011 tulit tänne, niin ilmeisesti ihan hyvin, kun vieläkin olet täällä. No joo, kyllä se ehkä itsekin yllättynyt, kuinka hyvin on viihtynyt täällä. Että onhan täällä sanotaan urheilulliset puitteet on todella hyvin ja jopa niin hyvin hoidettu seura, että on silleen, sanotaan, että ei ole tarvinnut niitä stressata semmoisia turhia tekijöitä täällä pelatessa, että on pystynyt keskittyä oleelliseen ja fasiliteetit kuitenkin hyvin kunnossa. Ja sitten on se MYPA-perhe, mikä täällä on, niin se kyllä sitoo tänne myös silleen, että täällä fanit ottaa hyvin vastaan, koko tämä yhteisö ottaa hyvin vastaan, niin kyllä täällä viihtyy kummasti. Niin, ollaan nyt täällä MYPA-talolla. Kuinka paljon tulee vietettyä aikaa? Vietettekö tehdä vapaa-aikaa täällä vai? No kyllä se nyt lähinnä on sitten treenien yhteydessä, mutta totta kai ja niin kuin kaikkien niin kuin seuran tapahtumien näiden yhteydessä. Et ei täällä välttämättä sitten, kun treeneistä lähtee, niin silloin ei välttämättä täällä tuleensa oltu. Et sitten tuossa naapurissa, kun asuu kuitenkin, niin sitten enemmän siellä päin. Mutta kyllähän täällä sanotaan ne treenit, kun tänne tulee viimeistä 1,5 tuntia ennen treenejä, ja sitten täällä yleensä on vielä 1,5 tuntia treenien jälkeen kuitenkin aina kaikkea mahdollista, niin kyllähän täällä aikaa tulee vietetty. Niin, no, sulla on koti Helsingissä ja sitten sulla on myöskin koti täällä, niin miten sitten kun oot täällä, niin ootko vapaa-ajalla mieluummin silleen, että oot itekses vai tuleeko pelikavereiden kanssa sitten? Tehtyy jotain vapaa-aikaa vietetty tai? Kyllä me aika paljon pelikavereiden kanssa vietetään vapaa-aikaa, käydään kimpas syömässä, käydään niin kuin ulkoilemassa tai sitten ihan ollaan jollain pelikaverilla, istutaan iltaa ja muuta. Mutta sitten toisaalta täällä saa sitten myös rauhoittua ihan itekseen, että sitten jos tuntuu siltä, niin on ihan omassa rauhassa ja viettää sitten sitä niin kuin, niin välillä tärkeitä hetkiä myös, että voi olla ihan itse kanssa ihan rauhassa. Osaatko sanoa, että vaikuttaako se jotenkin joukkuehenkeeseen, kun olet pelannut esimerkiksi Helsingissä Vikingeissä, eikö näin? Joo. Niin vaikuttaako se jotenkin tavallaan, että toisaalta kun ollaan Helsingissä isossa kaupungissa, kun sitten taas ollaan tämmöisessä pienessä paikassa, niin vaikuttaako se sun mielestä joukkueeseen jotenkin?
on siinä mun mielestä aika iso kierro. Että täällä kuitenkin just se, että me ollaan niiden pelikavereiden kanssa tosi intensiivisesti tekemisessä sen, niin täällä treeneissä kuin sitten monesti treeneen ulkopuolellakin. Että Helsingissähän se on kuitenkin, että käydään treeneissä ja sitten joukkueen niin kuin pelikaverit hajoo ympäri sitten sinne Helsinkiin omiin koteihinsa ja omien muiden kavereidensa kanssa. Totta kai sielläkin on joitain pelikavereita, kenen kanssa aina niin kuin viettii sitten enemmän aikaa. Mutta täällä ehkä se niin kuin korostuu vielä se meidän niin kuin tiiviys, joka luo mahdollisuuden erittäin hyvälle joukkuehengelle. Totta kai se on myös sit, se kääntöpuoli, voisi olla se, onneksi meillä on ollut täällä siinä aikana, kun mä oon pelannut täällä, on ollut koko ajan tosi hyvä joukkuehenki. Mutta jos hommat menis toistettaan ja alkaisi tulla kitkaa, niin se voisi sitten kääntyä itseänsä vastaan. Mutta sen takia me yritetään myös pitää tosi hyvää huolta siitä, että se ei ainakaan siitä joukkuehengestä ole kiinni, että se pysyy hyvänä. On pysynyt. Mä oon ymmärtänyt, että sä oot aika hyvä kaveri Sihvolan Pekan kanssa. Joo. Minkälainen teidän tausta on? No me itse asiassa Peken kanssa ollaan tiedetty toisemme niin kuin suhteellisen nuoresta, mutta sitten me pelattiin siellä Hämeenlinnassa samaan aikaan aikanaan, ennen kuin meni itse viikkareihin, niin silloin tuli pelattu 1,5 vuotta ja sitten vuosi siinä oli Sihvola Pekka, Aution Panu ja Kojolan Krisu, kenen kanssa sitten me asuttiin kaikki Helsingissä kautta Espoossa, ajettiin kimppakyydellä joka päivä tunti suuntaan ja siinä tuli sanotaan vietetty ja semmoinen nelikko, niin tuli kyllä hyvin tutuksi siinä. Ja siitä se oikeastaan ehkä sitten se lähempi kaveruus lähti sitten Pekan kanssa. Minkälaista Pekan kanssa on pelata yhdessä? Kyllä mä tykkään Pekan kanssa pelaa tosi paljon. Ja sanotaan, että itsellekin se työnteko ei ole vieras käsite ja Pekan on siinä mielessä samanlainen, että se paiskii hommia kentällä todella paljon. Ja tuntuu itse asiassa nyt, kun itse tällä kaudella pelannut enemmän tuolla laitalinkkiä, niin tuntuu, että koko ajan paremmin ja paremmin Pekan kanssa löydetään toisiamme. Ja on niin hyvä. Kyllä nautin Pekan kanssa pelaamisesta ehdottomasti. Joo. Niin miten se muuten tapahtui tosiaan? Siirryit, niin kun sä pelasit ensin pakkiin, mutta nyt siirtynyt sinne laidalle. Niin miten se tapahtui? Tuliko se Antilta se idea vai miten se lähti? No siis sitähän se rooli on ollut jo tokenkin aikana silleen, että saattoi pelata melkein missä tahansa. Et ei se laitalenkin niin kun peli ole vierasta ollut tokenkin aikana. Et kyllä se tuli pelattua siellä. Nyt sitten missäkään vaiheessa olisi ollut, jossa on vaiheessa kokeillut. Niin kuin oli sillä, että meillä oli ihan hyvin toinen puolustuslinja. Mä olin ollut siinä yhdessä vaiheessa vähän aikaa sivussa jonkun pienen vamman takia. Sitten tulin takaisin, niin kokeiltiin sitä ja se tuntui, että se lähti hyvin toimimaan. Ja siinä pääsi joita ominaisuuksia ehkä hyödyntää vielä enemmän sitten, mitä laita pakkina. Kun siinä saa sitten kyllä kanssa kirmata just niin paljon kuin sielu sieltä. Ja sanotaan, että hyvin lähti käyntiin ja itsellä on ollut hyvä fiilis pelaa siellä. Ja olen tykännyt. Joo. Minkälaisia ajatuksia sulla on sitten tulevaisuudesta? Luuletko, että viihdyt vielä Myllykoskella pitkään vai onko sulla mitään ajatuksia tai suunnitelmia? No ihan vuosi kerrallaan tässä on niin kuin menty, niin kuin ollaan oikeastaan vähän tähänkin asti menty. Et koko ajan mieli avoinna, että voi periaatteessa tarttua mihin tilaisuuteen sitten mitä tuleekin vastaan, jos tulee jotain isompia. Ei ole siis Myllykoski missään nimessä pois suljettu vaihtoehto, että jatkaa täälläkin. Et täällä on nyt viihtynyt todella hyvin tähän mennessä ja varmasti tulisi viihdyttyä jatkossakin, mutta silti koko ajan pitää silmät ja korvat auki, että mihin tie vie, sitä ei tiedä vielä ollenkaan. Vielähän on pikkasen itsellä noita opintoja edellä Helsingissä, että ne on ajatukseni tulisi suoritettu jossain vaiheessa loppuun, mutta toisaalta foodis vie miestä tällä hetkellä ja saa nähdä, mihin se vie sitten taas ensi kaudella, että onko täällä vai onko jossain muualla.